Moi. Teimme Taito ry:n kanssa luentosarjan ekologisesta vaatehuollosta. Siinä käsitellään läpi kaikki tekstiilien hoitamiseen, puhdistamiseen ja pesemisen olennaiset asiat aina arkipyykin perustyypeistä tahranpoistoon ja ekologisiin pyykinpesuaineisiin. Mun nimi on Outi Pyy ja olen vastuullisuusvaikuttaja ja tekstiilihuollon ammattilainen. Tervetuloa mukaan. Tähän sarjaan kuuluu yhteensä 5 osaa. Tässä toisessa osassa käsitellään arkipyykin perusteita ja erityyppisen pyykin käsittelyä. Ensimmäisessä osassa kävimme läpi tekstiilien ympäristövaikutuksia ja sitä, miksi sillä sun tekemällä vaatehuollolla on merkitystä. Kolmannessa osassa käsittelemme tahranpoistoa, neljännessä ekologisia pyykinpesuaineita ja viimeisessä osassa vaatehuollon välineistöä. Olen merkinnyt tähän esitykseen lähteet ja lisätiedot kaikki QR-koodeilla, jotta pääset lukemaan tarvittaessa aiheesta lisää. Osa linkeistä ohjaa aiheesta kirjoitettuihin uutisiin ja osa omiini ja muiden ammattilaisten kirjoittamiin blogipostauksiin. Oletko koskaan sattumoisin katsonut sitä sun pyykinpesukoneen ohjekirjaa tai etsinyt manuaalia internetistä? Sun kannattaisi, koska mä huomaan, että tosi moni arjessa niin käyttää siinä pyykinpesukoneessa vain yhtä tai kahta ohjelmaa ja oikeastaan jättää kaikki muut käyttämättä. Pyykinpesukone on aivan valtavan hieno kodinkone, joka pystyy tekemään hyvin spesifejä toimintoja, mutta ainoastaan silloin, jos me valitaan niitä käytettäväksi. Siellä pyykinpesukoneen ohjelmataulukossa, niin sieltä löytyy jopa 10-15 erilaista ohjelmaa kaikista farkkujen pesemisestä, villakäsipesuohjelmiin ja kaikkeen muuhun tällaiseen hienoon, jotenka siihen kannattaa tutustua. Siellä myöskin näkyy, että kuinka paljon esimerkiksi jokaiseen koneelliseen niin kannattaa laittaa pyykkiä sinne koneen rumpuun sisään. Puuvilla ohjelmassa yleensä, jolloin pestään pyyhkeitä ja lakanoita, niin sen koneen rummun saa yleensä aika lailla laittaa täyteen, jättää vain nyrkin verran tilaa sinne rummun yläreunaan. Mutta sitten taas esimerkiksi synteettisiä keinokuituja, polyestermateriaaleja, urheiluvaatteita pestessä, niin sinne koneeseen ei kannatakaan laittaa välttämättä kuin vain puolet siitä rummusta, koska siellä käytetään vähemmän vettä ja niiden pyykkien pitää pystyä liikkumaan siellä edelleen yhtä vapaasti. Pyykinpesukoneissa on useita eri ohjelmia. Sieltä löytyy valkopyykki, niin sanottu puuvilla-ohjelma, jossa yleensä pestään 60-95 asteeseen. Sitten löytyy kirjopyykkiohjelma 40-60. Tekokuiduille ja synteettisille pesulämpötilat on 30-40, joskus myös 60 asteeseen. Hienopesu ja silkki tapahtuu 20-40 asteessa. Ja sitten käsinpesuvillaohjelma noin 20-30 asteessa. Ja sitten on nämä ihanat pikapesuohjelmat. Pikapesuohjelmia löytyy nykyään pesukoneista jopa 15 minuutin pikapesulla. Ja henkilökohtaisesti mä en suosittele niitä ihan kauhean usein käyttämään, koska se tekee sille pyykinpesukoneelle tosi huonoa, jos siellä pestään samoilla ohjelmilla koko ajan. Pyykinpesukone voi paljon paremmin, jos siellä välillä pestään hyvin korkeissakin lämpötiloissa juurikin esim. Lakanoita ja pyyhkeitä ja sitten välillä viileämmissä asteissa, eli siihen ohjelmaan kannattaa tutustua. Muista myöskin pestä pyykinpesukoneen rumpu ihan säännöllisesti. Joissakin uusissa koneissa on tällaisia puhdistusohjelmia, jotka tekee sen puhdistuksen automaattisesti. Vanhemmissa koneissa se koneen puhdistaminen taas tapahtuu sitruunahapolla. Mutta tarkista tosiaankin nämä sieltä konemallista, koska sulla on hieno kodinkone käytössä ja sitä kannattaa käyttää monipuolisesti. Tässä näkyy niitä arkipyykin oikeastaan perustyyppejä. Pyykkiä on toki monenlaista muutakin, mutta tässä on sellaisia, mitä mä tiedän, että teidän kotona varmasti niin kuin aika paljon pestään. Lakanat ja pyyhkeet on sellaisia tekstiilejä, joita pitää pestä korkeissa lämpötiloissa. Mä tiedän, että joissakin lakanoissa pesulämpötilat on jopa 40 astetta, mutta mä itse suosittelen, että varsinkin aluslakanat, tyynyliinat ja pyyhkeet pestäisi aina vähintään 60 asteessa, flunssakautena jopa 95, koska me hikoillaan tosi paljon yön aikana ja meistä lähtee hirveästi ihosta talia ja valitettavasti rasva on sellaista, että se ei oikein lähde alle 60 asteessa niistä tekstiileistä pois. Niin jos olet ikinä ihmetellyt sitä, että minkä takia valkoiset lakanat pikkuhiljaa vuosin varrella harmaantuu, niin kannattaa nostaa pesulämpötilaa. Lakanapyykille on kahdenlaista pesuainetta. Valkopesujauhe, jos sulla on valkoisia ja vaaleita lakanoita, niin silloin sun kannattaa käyttää valkopesujauhetta. Ja kirjaville ja tummille, niin kirjopyykin pesuainetta. Huuhteluaineeksi suosittelen lakanoille ja pyyhkeille, niin väkiviinaetikkaa.
Rumpukuivaus kannattaa niille tehdä, mutta villapallojen kanssa, koska se lyhentää sitä rumpukuivauksen aikaa. Ja lakanat ja pyyhkeet kuivataan pyykkitelineessä. Sitten semmoiset meidän arjen puuvillavaatteet, eli puuvillaiset teepaidat, ne kotihousut, puuvillaiset lastenvaatteet, ne pestään 40-60, riippuen vähän siitä, että miten likaisia ne on. Ja pesuaine laitetaan myös värin mukaan, eli vaaleille tekstiileille se on se valkopesujauhe ja värillisille sitten kirjapesuneste. Ja huuhteluaineeksi myöskin näille suosittelen väkiviinaetikkaa. Mä tulen puhumaan etikasta ekologisten pesuaineiden osassa paljon, sen takia, koska se on hyvin monipuolinen huuhteluaine ja sitä voi käyttää aika vapaasti. Se ei pilaa mitään tekstiilejä. Ja rumpukuivaus myöskin näille puuvilla tekstiileille niiden villapallojen kanssa. Mutta vaatteet pitäisi kuivata henkaroituna sen takia, koska ne pääsee kuivumaan sillä tavalla paljon paremmin. Ja sitten esimerkiksi teepaita, niin se ei veny sillä tavalla inhottavasti, kun se laittaa siihen niin kuivaustelineeseen. Eli vaatteet kannattaa kuivata henkarilla tuuletusrekillä. Pikkupyykki, eli alusvaatteet, rintaliivit ja sukat, niin pitäisi pestä 40 mielellään alusvaatteet ja sukat jopa 60 asteessa, koska ne on hygieniatekstiilejä. Mä jakaisin pikkupyykin kotona aina kahteen, eli ne puuvillaiset sukat ja alusvaatteet sinne 60 puuvillaohjelmalle ja sitten kaikki synteettiset alusvaatteet ja rintaliivit pesupusseihin niin 40 asteessa. Ja näille hienopesuohjelma tai synteettisten pesuohjelma. Myöskin huuhteluaineeksi väkiviinaetikkaa ja alusvaatteet ja sukat kuivataan kuivaustelineessä. Meillä on myös tosi paljon kotona nykyään keinokuituisia tekstiilejä. Suurin osa niistä on polyesteriä, on polyesterisiä paitoja, housuja ja meillä on myöskin hyvin paljon nykyään urheiluvaatteita. Urheiluvaatteita kannattaa esikäsitellä liottamalla niitä etikassa, jos niitä ei halua joka kerta laittaa pyykinpesukoneeseen. Mutta silloin, kun ne haluaa pesukoneessa pestä, niin urheiluvaatteiden pesulämpötila on 40 ja 60 asteen välillä, riippuen siitä, mitä siinä tuoteselosteessa sanotaan. Pesuohjelma on myöskin hienopesu ja synteettisten pesuohjelma. Ja pesuaineeksi kirjopesuaine. Urheiluvaatteiden kanssa ei saisi käyttää saippuaa sisältäviä pyykinpesuaineita, koska tekniset tekstiilit menee saippuasta tukkoon. Ja niiden kanssa ei myöskään saa yleensä käyttää huuhteluainetta, semmoista perinteistä huuhteluainetta. Urheiluvaatteille paras huuhteluaine on väkiviinaetikka, koska se itse asiassa hillitsee keinokuiduista niihin pesiytyneitä hajuja, tekee niille todella hyvää. Ja urheiluvaatteet olisi hyvä myöskin kuivata henkaroituna tuuletusrekillä. Sitten niille kaikille muille arjen vaatteille, niille kauluspaidoille, työpaikkahousuille, kaikille muille kuin niille puuvilla teepaidoille, niin niitä kannattaa ensisijaisesti tuulettaa. Ja nimenomaan käyttää esimerkiksi aluspaitojen kanssa, niin niitä ei tarvitse pestä koko ajan. Keinokuituvaatteista tahran poistaminen on yleensä todella helppoa ja se on itse asiassa paljon nopeampaakin, joten mä oon itse tullut siihen tulokseen, että mä en niitä mun keinokuituisia vaatteita juuri ollenkaan oikeastaan itse asiassa laita edes pesukoneeseen, vaan mä tuuletan ja pyrin poistamaan ne tahrat paikallisesti. Se on nopeampaa ja pitää ne vaatteet tosi paljon pidempään paremmassa kunnossa. Mutta sitten kun niitä haluaa sinne pyykinpesukoneeseen laittaa, niin keinokuituvaatteet pestään 30 tai 40 asteessa synteettisten pesuohjelmalla tai hienopesuohjelmalla, vähän riippuen tekstiileistä. Aratvaatteet, eli semmoiset polyesteritekstiilit, missä on jotain erikoista muotoa tai jotain muuta erikoisempaa, kannattaa laittaa aina pesupussiin. Ja jos siellä on mukana tosi kirjavia vaatteita ja esimerkiksi nailonista eli polyamidista valmistettuja vaatteita, niin silloin kannattaa laittaa mukaan myös värinkerääjäliina. Ja huuhteluaineeksi suosittelen väkiviinaetikkaa. Ja jos haluat rumpukuivata näitä, niin ainoastaan synteettisten tekstiilien rumpukuivausohjelmalla ja kuivaushenkaroituna. Mutta sitten pesulämpötiloista. 20 astetta on kylmää vettä, 30 astetta viileetä, 40 astetta kädenlämpöistä, 60 astetta kuumaa vettä ja 95 asteinen vesi lähes kiehuvaa. Näitä pesulämpötiloja, kun niitä katsoo siellä vaatteiden tuoteselosteista, niin niitä yleensä ajatellaan, että aina kun siellä tuoteselosteessa on se soikon kuva ja missä on sitten se lämpötilan numero, niin ajatellaan, että se vaate pitää pestä pyykinpesukoneessa. Tämä ei pidä paikkaansa. Se numero tarkoittaa siellä sitä, että se on se maksimilämpötila, mitä se tekstiili kestää. Eli sitä välttämättä ei ole edes pakko laittaa sinne pyykinpesukoneeseen, vaan sen voi esimerkiksi käsin pestä lavuaarissa, joka on joillekin tekstiileille ihan todella hyvä vaihtoehto.
Olkaa tarkkoja. Jos siinä pesusoikon alapuolella on viiva, yksi tai kaksi viivaa, niin se tarkoittaa sitä, että silloin se tekstiili pitäisi pestä nimenomaan hienopesuohjelmalla. Eli teidän täytyy valita ihan tietty pesuohjelma sieltä pyykinpesukoneesta, että se pelkkä oikea lämpötila ei riitä. Pyykinpesemiseen vaikuttaa neljä asiaa. Lämpö, kemia, johon lasketaan pesuaineet sekä veden määrä, mekaniikka, eli se hankaus, mitä siellä pyykinpesukoneessa tapahtuu ja minkä tyyppistä se on, ja sitten aika, eli kuinka kauan sitä pesua tapahtuu. Jos sä teet muutoksia esimerkiksi sun kodin pyykinpesuaineisiin, vaihdat vaikka niistä markettien peruspesuaineista niin kuin ekologisiin, niin kannattaa vähän tarkastella sitä, että miten se muuttaa sitä pesutapahtumaa. Ekologiset pyykinpesuaineet on aivan valtavan hyviä silloin, kun niitä käytetään oikein, mutta niitä ei aina käytetä ihan samalla tavalla niin kuin sitä markettipesuainetta. Sen takia, koska se markettipesuaine on tavallaan suunniteltu kaikenlaiseen käyttöön. Ja sitten taas ekologiset pesuaineet on yleensä semmoisia hyvin tietyn tyyppiseen käyttöön suunniteltuja, koska siellä on vain muutamia ainesosia. Niissä markettipesuaineissahan on valtavan paljon erilaista kaikkea entsyymiä ja muuta siellä mukana. Niin aina kun vaihdatte, teette tämmöisiä suuria muutoksia niihin teidän pyykinpesutottumuksiin, koska suurin osa siitä tapahtuu yleensä siellä kotona rutiinilla ja sillä tavalla, että sitä hirveästi edes ajattele, niin tarkkailkaa vähän sitä, että minkälainen se pesutulos on ja oikeasti lukekaa ne pyykinpesuaineiden ohjeet läpi, että millä tavalla sitä pitää annostella ja kuinka paljon sitä pyykkiä täytyy sinne laittaa, koska sillä on väliä sen lopputuloksen kannalta. Mutta on myös hyvin tärkeää se, että mitä sinne pyykinpesukoneeseen ei laiteta. Mä olen onnistunut pidentämään omien vaatteitteni elinikää todella paljon sillä, että mä oon tehnyt hyvin tarkan rajauksen siitä, että mitä mä sinne koneeseen laitan ja mitä en. Pyykinpesukoneeseen ei kuulu vuoritetut vaatteet, eli esimerkiksi jakut, pikkutakit tai vuoritetut hameet. Sinne ei kannata laittaa mitään tämmöisiä karvakuituisia paksuja tekstiilejä, niin kuin esimerkiksi paksuja villaneuleita tai muita arvokarvakuituisia tekstiilejä, niin kuin esimerkiksi mohairia, angoraa tai alpakkaa. Pyykinpesukoneeseen ei kannata laittaa vintagevaatteita, koska ne on vähän niin kuin ne on vaatteiden vanhuksia, ja vanhuksia ei enää voi kohdella ihan samalla tavalla kuin niitä nuorempia. Ne ei välttämättä aina kestä sitä, vaikka ne olisi muuten tosi hyvässä kunnossa. Ja sitten myöskin pyykinpesukoneeseen kannattaa olla tarkka arkojen kuitujen kanssa. Esimerkiksi silkki on aivan valtavan hyvä kuitu, joka kestää vaatteissa tosi kauan, vuosikymmeniä todella kauniina, mutta se vaatii erikoista huoltoa, jotta se pysyy. Ja pesukone on yleensä semmoinen paikka, missä se pilataan tosi nopeasti. Pyykinpesukoneeseen ei myöskään saa laittaa samettia tai ei kannata laittaa samettia, koska vaikka sametti kestää itse veden todella hyvin, niin silti se nukka taas ei kestä. Se nukka täytyy aina saada pystyyn ja se vesi pois siitä sametista sen pesun jälkeen. Ja se on yleensä kotioloissa tosi hankalaa, niin mä en sen takia suosittele, että samettia pestään pyykinpesukoneessa ollenkaan. Kaikki nämä edellä mainitut tekstiilit, nämä tuuletetaan, höyrystetään ja pakastetaan. Nämä on niille ihan paljon parempi vaihtoehto. Ja jos siellä on jossain tahroja, mitä pitää vedellä käsitellä, niin useimmat näistä tekstiileistä kestää vettä kyllä erittäin hyvin, eli nimenomaan se paikallinen tahranpoisto, eli se tahra käsitellään just sillä alueella, missä se on. Ei tarvii kokonaan kastella sitä vaatetta. Ja mä suosittelen myös, että nämä tekstiilit on sellaisia, että nämä pidetään kokonaan pois sieltä pyykkikorista. Eli pidän ne mieluummin siellä vaaterekillä ja sitten huollat ne, peset ne tahrat paikallisesti tai muuten huollat ne tuulettamalla, koska jos sä laitat näitä tekstiilejä sinne pyykkikoriin, niin ne saattaa kyllä silloin todellakin vahingossa päätyä sinne pyykinpesukoneeseen, joten niitä ei kannata sinne kylppäriin päin viedäkään. Nyt kun mä oon kertonut sulle hirveän listan vaatteita, mitä sä et saisi pyykinpesukoneessa pestä ollenkaan, niin suosittelen sulle samalla, että käytä aluspaitoja. Aluspaidot on aivan valtavan hyvä keksintö ja ne pitää nimenomaan, kun ne tulee sinne ihoa vasten sen varsinaisen hienomman ja paremman vaatteen, sen aremman vaatteen alle, niin ne ottaa vastaan kaiken hien ja kaikki dödötahrat. Ja sitä kautta niin auttaa, koska aluspaitoja, niitä voi sitten pestä siellä pyykinpesukoneessa, myllyttää oikein kunnolla 60 asteessa ja pestä vahvoilla pesuaineilla, jos haluaa. Ja ne on aivan täysin kulutustavaraa. Mä ainakin itse ajattelen, että ne on kulutustavaraa, jotenka ne saa olla tahraisia ja niitä vaihdetaan paljon useammin ja nopeammin. Niiden ei tarvitse olla nättejä. Mutta niiden avulla se varsinainen näkyvä vaate, se arempi vaate säilyy
pidempään hyvänä, ja se on nimenomaan se pointti. Eli hankkikaa kunnon aluspaitoja, se helpottaa teidän vaatehuoltoa tosi paljon. Sitten toinen laite, mikä kannattaa hankkia, jos esimerkiksi omassa asunnossa ei ole parveketta tai mahdollisuutta viedä vaatteita tuulettumaan pihalle, on vaatehöyrystin. Vaatehöyrystin ei ole varsinaisesti silitysrauta, vaan sieltä tulee vaan höyryä, jolla pystyy saamaan vaatteista sileitä roikkuvana tai sänkyä vasten höyrystämällä. Ja höyrystin on hyvin hellävarainen tapa niin kuin käsitellä vaatteita. Höyry on itse asiassa hyvin turvallista, eli höyrystintä pystyy käyttämään myöskin sellaisille tekstiileille, joita ei normaalisti pysty ollenkaan silittämään. Eli se on tavallaan tämmöinen tumpelon vaatehuoltajan salainen ase. Tuulettamista kannattaa tehdä, jos se on sulla kotona mahdollista. Mutta jos sulla ei ole tuuletusparveketta tai et voi viedä vaatteita ulos tuulettumaan, niin pelkästään se, että ne vaatteet on henkaroituna siellä kotona ja niitä aina silloin tällöin pitää esimerkiksi kaapin ovessa, niin sekin auttaa jo niin tosi paljon. Se kolmas tavara, jota musta tuntuu, että suurin osa meistä ei välttämättä edes kuvittele tarvitsevansa, mutta kannattaa kyllä olla siellä kotona, niin on silitysrauta. Silitysrautaa tarvitaan semmoisissa paikoissa, missä höyrystimen tavallaan se paine ei riitä, koska esimerkiksi miesten kauluspaidat ja miesten puvun housut on semmoisia, että siinä tarvitaan sitä prässin tuomaa painoa, jotta se tekstiili varmasti niin kuin oikenee suoraksi. Miesten kauluspaitoja ei valitettavasti voi pelkästään niin kuin höyryttää henkarilla. Jotenka silitysrauta on siihen erinomainen. Ja jos sä haluat käyttää silitysrautaa kuumemmalla kuin mitä se vaatteen ohje sallii, niin silloin käytä silitysliinaa. Eli laitat vaatteen sinne pohjalle. Silitysliinana voi toimia esimerkiksi tyynyliina. Suihkuttelet sen suihkupullolla kosteaksi ja sen jälkeen kuuma rauta siihen päälle, niin siitä tulee höyry läpi siihen tekstiiliin. Mutta koska se rauta ei koske siihen tekstiiliin, niin se ei silloin pala. Tekstiilejä voi myös pakastaa. Jos sulla on semmoisia vaatteita, mitä sä haluaisit freesata oikein kunnolla ja tuntuu, että se höyry ei riitä tarpeeksi, niin laita se vaate muovipussiin ja pakkaseen. Freesaaminen tapahtuu ihan siellä muutamassa päivässä, mutta jos sä haluat esimerkiksi varmistua siitä, että niissä tekstiileissä ei ole mitään pikkuettiäisiä, niin sit anna sen olla siellä pari viikkoa. Kun otat sen sieltä ulos, anna sen tekstiilin lämmetä ensin huoneen lämmössä kunnolla ennen kuin avaat sen kassin, jotta sä et vahingossa sitten riko siellä mitään kuituja, kun sitä availet. Kodin isompia tekstiilejä, niin kuin esimerkiksi mattoja ja ryijyjä, niin niitä pystyy myöskin lumipesemään. Ensinnäkin heti, kun tulee semmoiset hyvät napakat, miinus 15 ja kylmemmät pakkaset, niin silloin kannattaa usein viedä vaatteita ja tekstiilejä ulos tuulettumaan ja pakastumaan. Mä yleensä tässä vaiheessa roudaan ulos kaikki vintagevaatteet ja isommat semmoiset tekstiilit, mitä mä en normaalisti niin kuin halua muuten pyykinpesukoneeseen laittaa. Mutta se lumipesu tapahtuu sillä tavalla, että esimerkiksi ryijy, niin se viedään ensin ulos, annetaan sen vähän aikaa kylmettyä ja sen jälkeen pyöritellään ja tampataan se siellä kuivassa lumessa. Ja sen jälkeen tampataan se lumi siitä pois ja sitten siirretään se huoneilmaan ja lämpenemään. Niin tätä kautta sä pystyt käytännössä katsoen niin kuin kuivapesemään lumella niin semmoisia hankalammin pestäviä tekstiilejä. Mä pesen siis itse pyykinpesukoneessa lähinnä lakanoita, pyyhkeitä, urheiluvaatteita, niitä kotivaatteita, alusvaatteita, sukkia. Näitä tämmöisiä näkyviä käyttövaatteita, mitä mä käytän just esimerkiksi töissä, kauluspaitoja, polyesterhousuja, niin niitä mä en sinne pyykinpesukoneeseen kauhean usein laita, koska mä käytän tosi paljon aluspaitoja, joka harventaa sitä pesuväliä ja pesemisen tarvetta. Mutta mulla on myöskin toinen tapa. Aina kun mä pääsen töistä kotiin, kun mä tulen kotiin, niin mä vaihdan silloin vaatteet. Ja ne vaatteet, mitkä mulla on ollut päivän aikana päällä, niin mä henkaroin ne sinne kaapin oveen tuulettumaan hetkeksi aikaa, koska ne vaatteet on yleensä pikkasen kosteita silloin, kun ne ottaa päältä pois. Jotenka se on hyvä, että ne antaa kuivahtaa hetken aikaa ennen kuin ne siirretään sinne vaatekaappiin tai viikataan siihen tuolin nojalle tai jopa laitetaan pyykkikoriin. Näitä arkivaatteita mä siis pidän useita kertoja ja konepesen niitä vasta siinä vaiheessa, kun se niinku tuulettaminen ja paikallinen tahranpoisto ei enää riitä. Se saattaa olla useita kymmeniä kertoja. Ja mä olen tällä systeemillä niin onnistunut vähentämään sitä konepesun tarvetta aika merkittävästi ja itse asiassa ne mun vaatteet säilyy tosi paljon paremman näköisenä hyvin paljon pidempään, jopa vuosia pidempään. Pyykkikoriin ei kannata siis laittaa mitään kosteita
tai hikisiä tekstiilejä, sillä ne alkaa haisemaan siellä todella nopeasti, ja varsinkin urheiluvaatteissa niin se haju saattaa siirtyä hyvin äkkiä kaikkiin niihin muihin tekstiileihin, mitä siellä pyykinpesukoneessa on, mikä tarkoittaa sitten sitä, että niitä joudutaan pesemään enemmän ja kemikaalisimmilla pesuaineilla. Kun sä tulet urheilemasta kotiin, niin henkaroi myöskin ne urheiluvaatteet, jotta ne kuivahtaa hetken aikaa ennen kuin ne laitetaan sinne pyykkikoriin. Ne voi myöskin nopeasti huuhdella etikassa ja sen jälkeen huuhdella vedellä kuivaksi, puristella ja laittaa henkarille kuivumaan. Ja ne on käyttövalmiita jo heti seuraavalle kierrokselle. Eli kaikkia urheiluvaatteita ei edes tarvitse käyttää pyykinpesukoneessa. Täytä pyykinpesukone aina väljästi, eli älä ikinä tunge sitä pyykkiä sinne sisälle, vaan asettelet sen sinne sillä tavalla, että se ei ole pakotettua. Ja koska pyykki tarvii tilaa siellä koneen rummussa liikkua, se ei muuten puhdistu kunnolla. Nykykoneet käyttää tänä päivänä itse asiassa aika vähän vettä, ja se semmoinen pienempi vesimäärä ei riitä sen pyykin huuhteluun, tai se ei edes pääse sinne tiettyihin osiin asti, jos se kone on aivan tungettu ääriää myöten täyteen. Ja tämä onkin semmoinen asia, että jos susta tuntuu, että sun pyykki ei peseydy kunnolla, niin laita sitä pyykkiä pikkasen vähemmän sinne koneeseen. Semmoinen mummovinkki on se, että siitä pyykinpesukoneen rummusta, niin sinne pitäisi jäädä semmoinen kämmenenkorkuinen alue ainakin niin kuin tyhjäksi, tilavaksi, jotta siellä pyykki pääsee liikkumaan kunnolla. Ja sitten heti kun se pyykinpesukone on pessyt, niin tyhjennä se heti. Jos pyykki seisoo siellä koneessa vaikka vain puoli tuntia, niin se kyllä alkaa haista siellä aika nopeasti, varsinkin keinokuituiset tekstiilit. Jotenka laita itsellesi ajastin, joka kertoo sulle, milloin se ohjelma on valmis, ja silloin suunnittele se päivä sillä tavalla, että sä nostat ne pyykit sieltä välittömästi kuivumaan, koska sillä tavalla sun ei tarvitse pestä niitä ylimääräisiä koneellisia, ja jotenkin siitä hommasta tulee vaan huomattavasti fiksumpaa. Ja sitten se viimeinen asia on se, että muista jättää aina pyykinpesukoneen luukku auki. Moni tykkää käyttää sitä pyykinpesukonetta semmoisena ekstra lisätasona siellä kylpyhuoneessa, mutta se olisi tosi tärkeää, että myöskin se pyykinpesukoneen rumpu pääsee kuivumaan sen pesutapahtuman jälkeen kunnolla, koska se silloin myöskin alkaa haista vähemmän. Jos sinne jää kosteutta, niin se aiheuttaa kaikkia hajuja ja kaikkea muuta epämiellyttävää. Niin muista jättää se pyykinpesukoneen luukku auki ja mielellään vielä se pesuaineen lokerokin auki. Mutta myös pyykinpesukone pitää puhdistaa jossain vaiheessa. Pyykinpesukoneen se pesuaineen lokero ja nukkasihti pitäisi puhdistaa säännöllisesti. Pesuaineen lokero kannattaa itse asiassa huuhdella jokaisen konepesun jälkeen, ja sitten se nukkasihti pitäisi tyhjentää, se on yleensä siinä pesukoneen etuosassa siellä alhaalla, niin se kannattaa tyhjentää about kerran viikossa, silloin se ei ole niin ällöttävää kuin kerralla. Pyykinpesukoneet puhdistetaan vähän konemallista riippuen, niin se paras tapa puhdistaa ne on sitruunahappo. Sitruunahappoa saa ostettua marketeista sieltä hillo-osastolta, semmoisissa pienissä pusseissa, ja se pussi tyhjennetään sinne pyykinpesukoneen rumpuun. Kone käynnistetään maksimilämpötilalla, yleensä 95 astetta, puuvillapesuohjelmalla ja annetaan pyöriä kerran läpi täysin tyhjänä. Sen jälkeen pestään ihan normaali 95 asteen puuvillaohjelma pelkällä pesuaineella edelleen tyhjänä. Niin tämmöinen tuplapesu kannattaa tehdä kerran vuodessa, pari kertaa vuodessa, riippuen vähän siitä, että kuinka paljon sitä pyykinpesukonetta käytetään. Mutta jos tulee semmoinen tilanne, että se pyykki ei jostain syystä puhdistu kunnolla, tai se alkaa harmaantua, tai pyykinpesukoneen rumpu alkaa haista, niin sitruunahappo puhdistus on yleensä se ensimmäinen asia, mikä kannattaa silloin pyykinpesukoneelle tehdä. Joissakin konemalleissa niin sitruunahappoa ei saa käyttää, vaan siellä on semmoinen tietynlainen oma, sen pyykinpesukoneen oma puhdistusohjelma, niin tarkista sieltä sun pesukoneesta, että kumpaa sulle suositellaan. Meidän kaikki urheiluvaatteet, melkein kaikki, on tänä päivänä keinokuituja. Keinokuidut ovat muoveja, ja muovit on siitä hankalia, eli kun silloin kun ihminen hikoilee sen urheilusuorituksen aikana, niin meillä on ihon pinnalla bakteereja, jotka alkaa elää siellä muovisten vaatteiden pinnalla hyvin, hyvin haisevaa elämää silloin, kun me urheillaan. Ja käytännössä katsoen, ne on aivan täysin turvallisia ja meille ihan luontaisia bakteereja, mutta sitä hajua ei oikein voi välttää. Ja varsinkin just keinokuiduissa, niin se haju voi olla välillä aikamoinen. Kun tulet kotiin urheilemasta, niin sä voit huuhdella ne sun vaatteet etikassa, koska väkiviinaetikka on säilöntäaine. Siellä bakteerit ei kauheasti elä ja se hillitsee niitä tuoksuja tosi paljon.
Jos esimerkiksi käyt aamulla urheilemassa, sun täytyy märät urheiluvaatteet laittaa kassiin, niin ota esimerkiksi pienessä suihkupullossa aivan täysin raakaa väkiviinaetikkaa mukaan. Sä voit suihkutella ne vaatteet etikalla, niin ne ei haise sitten aivan kuolemalta, kun ne pääset sinne kotiin vihdoinkin niitä pesemään. Urheiluvaatteiden pesuaine niin täytyy olla nimenomaan kirjopyykin pesuainetta. Ja tarkista aina se, että se lämpötila, millä sä peset ne urheiluvaatteet, on se korkein mahdollinen lämpötila, missä ne saa pestä. Ja laita myöskin sinne huuhteluaineeksi väkiviinaetikkaa. Älä käytä urheiluvaatteiden kanssa perinteisiä huuhteluaineita, koska urheiluvaatteet on yleensä teknisiä tekstiilejä ja semmoinen perinteinen huuhteluaine ja kaikenlaiset saippuat, niin yleensä tukkii ne tekstiilit tosi pahasti ja käytännössä katsoen pilaa ne tosi pian. Talvisin meillä tulee käytettyä villatekstiilejä hyvin paljon. Villatekstiilejä on hyvin erilaisia. Meillä on neuleita, paksuja villaneuleita, meillä on erilaisia villakerrastoja, meillä on villaisia lastenvaatteita, potkupukuja ja sitten meillä on vielä kaikki villaiset asusteet, pipot, kaulaliinat ja nämä muut. Nämä villatekstiilit hoidetaan hyvin eri tavalla. Villaneuleita, niitä paksuja, näkyviä, ihania kalastajaneuleita, niitä en suosittele laitettavaksi pyykinpesukoneeseen ollenkaan. Niitä kannattaa yleensä vaan ihan siis paikallisesti tehdä tahranpoistoa ja muuta tämmöistä, mutta pesukonetta niiden kohdalla kannattaa niin kuin välttää. Jos tämmöiset paksummat villaneuleet on pakko pestä kokonaan, niin silloin ne kannattaa pestä nimenomaan käsin. Ja ne pitää pestä villanpesuaineella, koska lampaan villassa on luontaisesti rasvaa. Ja jos ne pesee tavallisilla pyykinpesuaineilla, joiden tarkoitus on nimenomaan poistaa rasvaa, niin silloin se periaatteessa peset siitä neuleesta kaiken sen hyvän pois, mitä siinä on. Ja siitä villaneuleesta tulee tällä tavalla ajan myötä kuiva ja semmoinen sähköinen, ja siitä lähtee kaikki se hyvä, se lämmöneristys myöskin pois. Sen takia villatekstiileille täytyy käyttää villanpesuainetta ja sitten huuhteluaineeksi villan hoitoainetta, eli lanoliinia. Lanoliini on nimenomaan sitä lampaan karvan alkuperäistä hyvää rasvaa, joka palauttaa siihen villaan sen elastisuuden. Villaneuleille rumpukuivausta ei kannata tehdä ollenkaan, eli kaikki villatekstiilit, ne paksummat neuleet, niin ne kuivataan pyykkitelineen päällä, siihen laitetaan pyyhe ja se neule laitetaan siihen laakana oijotaan paikalle. Talvella käytetään paljon villakerrastoja. Villakerrastoja pitää aina aikaa ajoittaa myöskin pestä pyykinpesukoneessa. Niitä toki kannattaa myöskin, ne kannattaa laittaa henkaroituna ihan kuivumaan, että niistä se hiki haihtuu pois. Koska villatekstiilit itse asiassa ei haise juuri ollenkaan. Bakteerit ei tykkää elää villan pinnalla. Mutta jos niitä haluaa koneeseen laittaa, niin myöskin siinä konepesussa niin valitsee sieltä villan, eli sen käsinpesuohjelman. Käyttää pesuaineena villanpesuainetta ja sitten huuhteluaineen lokeroon annostelee villanhoitoainetta eli lanoliinia. Ja ei laita rumpukuivausta niille ollenkaan. Tämä oikeastaan sama ohje niin lasten villavaatteille. Villaiset asusteet, jos ne on arvokuituja, jos ne on alpakkaa, mohairia tai jotain muuta tällaista fänsimpää karvaa tai ne on semmoisia hyvin paksuja, niin myöskin niiden tämmöistä kokonaan kastelemista kannattaa välttää. Mä itse ajattelen sillä tavalla, että ne paksummat villapipot ja alpakkakaulahuivit ja muut tämmöiset, niin ne on käyttövaatteita ja se on ihan ok, että niissä niin kun jotain likaa aina välillä on, jotenka mä en suhtaudu niihin sillä tavalla, että niitä pitäisi olla koko ajan pesemässä, koska mä tiedän, että se käsinpesu kuitenkin kuluttaa niitä aina joka kerta ja sitten niiden tavallaan sitä alkuperäistä muotoa on välillä tosi vaikea saada niihin takaisin, kun ne on kasteltu kokonaan. Eli näille villaisille pipoille ja muille niin suosittelen, että niitä ei ihan hirveästi sinne koneeseen ollenkaan laiteta. Mutta jos laitetaan, niin villanpesuaineilla ja edellä mainituilla ohjeilla. Sametti on hyvin kaunis ja erikoinen materiaali ja sen kastelemista kokonaan tulisi välttää viimeiseen asti. Kaikki samettituotteet, oli ne kodintekstiilejä tai vaatteita, niin niitä ensisijaisesti pitäisi vaan niin kuin höyrystää nurjalta puolelta tai sitten tuulettaa tai puistella tai harjata. Samettia ei kannata kastella tai ainakaan laittaa pyykinpesukoneeseen sen takia, koska sametin pinnassa on pieni nukka. Ja jos sen kankaan kastelee kokonaan, niin siitä on sitä vettä todella vaikea saada pois, vaikka se itse sen veden kestäisikin. Se nukka toisin sanoen menee lyttyyn ja sen jälkeen se samettivaate harvoin on enää sen näköinen kuin mitä se on ollut aikaisemmin. Ja todella moni samettivaate on pilattu pyykinpesukoneella tai kokonaan kastelemisella.
Samettivaatteet myöskin kannattaisi aina säilyttää henkaroituna, koska jos niitä säilyttää viikattuna pitkiäkin aikoja, niin se sametti menee myöskin tällä tavalla lanaan. Sitä samettia voi kyllä totta kai yrittää saada pystyyn vielä sillä tavalla, että sen höyrystää höyrystimellä kosteaksi ja sitten sen jälkeen harjaa, mutta se on totta puhuen kotiolosuhteissa aika hankalaa. Se vaatii ammattilaisiltakin ihan erikoisvälineet. Jotenka sen takia suosittelen, että sametti ja vesi olisivat eri paikoissa. Siinä oli tiivis paketti arkipyykin eri tyypeistä. Kiitos Käsi- ja taideteollisuusliitto Taito ry tämän luentosarjan tilaamisesta. Suosittelen katsomaan kaikki sarjan osat läpi, sillä huolellinen vaatehuolto säästää sekä lompakkoa että luontoa. Monipuolisella vaatteiden huoltamisella ja pyykinpesulla lempivaatteemme kestävät käytössä vuosia pidempään. Vaatehuolto on ruoanlaittoon verrattava arjen askare, jonka kanssa joudumme tekemisiin joka päivä. Mun nimi on Outi Pyy ja näemme seuraavassa jaksossa. Löydät minut myös Instagramista nimeltä Outilespyy.